Morjesta YouTube ja mun kanavan tilaajat kaikki. Tämä on teille call to action, eli toimikaa nyt jo. Eli pistäkääs mulle niitä kysymyksiä siihen seuraavaan ensimmäiseen Q&A-videoon. Olisi tosi kiva meinaa, jos pistää sitten sinne niin paljon, että sanotaan nyt, että 30 hyvää kysymystä teidän omasta mielestä. Niin mä vastailen kyllä parhaiten taitojeni mukaan niihin ihan jokaiseen aion vastata, jos tulee... Se olisi se minimi 30, niin saatais katsoa vähän sisältöä hyvää tähän kanavaan ja te ehkä oppisitte musta jotain uutta, jos teitä oikeasti kiinnostaa, minkälainen persona täällä puolella kameraa on. Ja mä tykkään tutustua uusiin ihmisiin aina yleensä. Ja pistäkää tosiaan niitä kysymyksiä joko tämän videon alle tai sitten siihen videon alle, jona oli se Q ja A, se ensimmäinen video. Ja mä lähden kuvailemahan tästä. Se on moikka YouTube ja tilaajat. Kuunnelkaa heviä, niin on mieli leviää.